Tervehdys kaikille. Olen Katja Rönkkönen ja toimin täällä HAMKin ammatillisessa opettajakorkeakoulussa opettajan koulutuksesta vastaavana koulutuspäällikkönä. Ja mun nimi on Heikki Hannula ja mä työskentelen tässä samassa talossa opettajan kouluttajana ja opetusharjoittelun moduulivastaavana. On tietysti luonnollista, että uusia opettajaopiskelijoita kiinnostaa, että mitä siihen opetusharjoitteluun oikein kuuluu. Heikki, mitäs elementtejä meidän opetusharjoittelussa on? No, Hämeen ammattikorkeakoulun ammatillisen opettajan koulutuksen tavoitteena on, että opettajaopiskelija tuntee ammatillisen opettajan työn lähtökohtia, kehittämissuuntia ja osaa toimia ammatillisen koulutuksen ympäristöissä. Ja toisaalta hän osaa suunnitella ja toteuttaa ammatillista opetusta sekä arvioida osaamista ja antaa palautetta sen kehittymisestä. Opettajaopintojen henkilökohtaistamisen kautta opettajaopiskelija asettaa lisäksi omia kasvu- ja kehittymistavoitteita. Minkälaista opetustyötä meidän opetusharjoittelussa ammatilliset opettajaopiskelijat voivat harjoitella? No, opetustyöhön kuuluvat kaikki ne tehtävät, joita ammatilliset opettajat työssään oikeasti tekevät. Et lähiopetuksen lisäksi niihin kuuluu ainakin työpaikalla tapahtuvaa koulutusta ja sen ohjaamista ja muuta työelämäyhteistyötä, etäohjausta, osaamisen arviointia, palautteen antamista opiskelijan kehittymisestä, suunnittelua, hallinnollisia tehtäviä, moniammatillista yhteistyötä, kansainvälistä yhteistyötä ja niin edelleen. Joo. Kokeneille opettajalle osaamisen osoittaminen on mahdollista myös näytön kautta. Mitä se kokenut opettaja tarkoittaa sun mielestä? Miten me määritellään se kokenut opettaja? Se riippuu hyvin pitkälle tapauksesta, että siinä tarvitaan, mutta puhutaan nyt vuosista, jos halutaan jotain määrää ilmaista. Joo. Kyllä, ja nimenomaan varmaan niin, että sitten opettajaopiskelija itse niin kuin arvioi meidän noiden kriteereiden pohjalta, että kuinka hyvin se hänen osaaminen vastaa meidän opetusharjoittelumoduulin teemojen arviointikriteereitä. Juuri näin, että tässä kun lähdetään näyttöä tekemään, niin tärkeää on se, että opiskelija itse hahmottaa oman osaamisensa. Hirveän useinhan meiltä kysytään ihan konkreettisesti, että no kuinka paljon minun pitää opettaa, kuinka paljon pitää olla sitä lähiopetusta, kontaktiopetusta. Miten me ollaan määritetty nyt tätä opetusharjoittelun laajuutta? Edellä jo kerrottiin, että opettajan työ sisältää hyvinkin monipuolisia tehtäviä. Kaikkea sitä, mitä ammatilliset opettajat ylipäätään tekevät, ja näin ollen on hyvin vaikeaa antaa tarkkoja lähiopetuksella tai muulla vastaavalla muillakaan suoritteilla mitattavissa olevia määriä ja määrällisiä vaatimuksia. Mutta voisi sanoa, että opetusharjoittelusuunnitelman sisältö sitten ratkaisee sen, että mikä on hyväksyttävissä. Kyllä. Mutta suuntaa antavana ohjeena voimme kuitenkin sanoa, että opetettavan kokonaisuuden tulisi olla laajuudeltaan vähintään 3 osaamispistettä tai 3 opintopistettä riippuen sitten siitä ammatillisen koulutuksen tasosta, millä koulutus tapahtuu. Opetusharjoittelu voi olla niin kuin tavallaan hyvinkin erilainen meidän opettajaopiskelijoilla. Että tavallaan me lähdetään avoimesti keskustelemaan ohjaavan opettajan ja opettajaopiskelijan kanssa ja sitten suunnittelemaan sitä opetusharjoittelua. Mutta noi laajuuspuitteet, mitä Heikki kertoi, on varmaan ihan hyvät ja suuntaa antavat. Opettajaopiskelijan on opetusharjoittelussa tietysti kaikkein tärkein toimija. Mikä on opettajaopiskelijan rooli tarkemmin ottaen? Kysehän on opettajaopiskelijan oppimisesta ja harjaantumisesta. Hän huolehtii siitä, että harjoitteluoppilaitoksen ja HAMK ammatillisen opettajakorkeakoulun välille solmitaan yhteistyö- ja opetusharjoittelusopimus. Hän tutustuu ammatillisen opettajan työhön ja toimintaan sekä noudattaa harjoitteluoppilaitoksen sääntöjä ja määräyksiä.
Hän laatii opetusharjoittelusuunnitelman, johon kuuluu toteuttamiseen liittyviä ajankohtia ja paikkoja koskevia faktoja, tavoitteiden asettelua, didaktisia ja pedagogisia lähtökohtia perusteluineen sekä tarkennettu etenemistä koskeva ja aikataulutettu toteutussuunnitelma. Opettaja-opiskelija myös toteuttaa laatimansa suunnitelman, missä yhteydessä hän arvioi opiskelijoidensa osaamista ja antaa heille palautetta heidän kehittymisestään. Hän käy kolmikantaisen arviointikeskustelun ohjaavan opettajan ja vastuuopettajan kanssa erikseen sovittuna ajankohtana ja täyttää yhdessä ohjaavan opettajan kanssa opetusharjoittelun arviointilomakkeen. Hän esittelee harjoittelunsa keskeiset asiat erikseen sovittavalla tavalla ja reflektoi oppimistaan oppimispäiväkirjassa. Mm. Opettaja-opiskelijoilla on erittäin tärkeässä roolissa siellä oppilaitoksessa ohjaava opettaja, eli harjoittelua ohjaava opettaja. Kuka on ohjaava opettaja tai mikä hänen roolinsa on? No, ohjaava opettaja on kokenut opettaja, joka tarjoaa opettajaopiskelijalle tilaisuuden tutustua ammatillisen opettajan työhön ja toimintaympäristöön. Hän myös ohjaa opetusharjoittelun suunnittelua ja toteutusta oppilaitoksessa. Hän hyväksyy opettajaopiskelijan laatiman opetusharjoittelusuunnitelman ennen harjoittelun aloittamista. Ohjaavalle opettajalle on kyllä tarjolla perehdytystä tehtävään ennen harjoittelun alkamista. Tarvittaessa ja niin sovittaessa perehdytystä ja muuta ohjaustukea voi tietenkin olla saatavissa myös prosessin muissa vaiheissa. No sitten tässä opettaja-opiskelija ohjaavan opettajan rinnalla kulkee meidän opettajakorkeakoulun vastuuopettaja. Kerrotko Heikki vielä, mikä on vastuuopettajan rooli? No, vastuuopettaja on päävastuussa tästä opetusharjoittelusta. Ja hän huolehtii yhteistyön sujumisesta, harjoitteluprosessin etenemisestä ja siitä, että eri dokumentit ovat osallisten saatavilla ja tulevat tehdyiksi. Hän vastaa myös muiden osallisten perehdyttämisestä, opetusharjoittelusuunnitelman hyväksymisestä yhdessä ohjaavan opettajan kanssa, opettajaopiskelijan ohjauksesta, kolmikantaisesta arvioinnista ja muista tarvittavista ohjauskeskusteluista ja tapaamisista. Miten sitten, kun opettajaopiskelija on siellä oppilaitoksessa tai koulutusorganisaatiossa harjoittelussa, entäs jos sattuukin jotain ikävää? No, tämä on toinen hyvin yleinen kysymys, joka esitetään. Ja niin, jos nyt sitten opettaja-opiskelija suorittaa harjoittelunsa työsuhteessa harjoitteluoppilaitokseen, eli on töissä siinä harjoitteluoppilaitoksessa, niin oppilaitos huolehtii harjoittelijan lakisääteisestä vakuutusturvasta. Jos taas sitten opettaja-opiskelija ei ole työsuhteessa harjoitteluoppilaitokseen, niin HAMK, ammatillinen opettajakorkeakoulu, vakuuttaa opettajaopiskelijan harjoittelupaikalla harjoittelun aikana tapahtuvan tapaturman varalta. Kaikki opetusharjoittelussa tarvittavat lomakkeet ja tiedot, samoin kuin yhteistyöoppilaitostemme yhteystietoja, on koottu internettiin kuvassa näkyvän osoitteen alle. Ja tähän lopuksi vielä haluamme tietysti Heikin kanssa toivottaa oikein antoisia opetusharjoitteluja kaikille opettajaopiskelijoille ja paljon uuden oppimista ja opettajana kehittymistä. Juuri näin. Oikein hyvää opetusharjoittelun rupeamaa kaikille.